Karelian promotiimi hakee uusia markkinointiharjoittelijoita. Haluatko just sä olla ensi vuoden promotiimissa mukana? Promotiimiläisenä markkinoimme Kareliaa ja sen ammattikorkeakouluopintoja ympäri Suomen lähi- ja etäyhteyksin. Esittelemme korkeakouluamme potentiaalisille hakijoille niin kouluissa, tapahtumissa kuin somessakin. Tykkäätkö esiintyä yleisölle tai haluaisitko kehittää esiintymistaitojasi? Kiinnostaako sinua markkinointi tai sisällöntuotanto? Pääset tutustumaan uusiin ihmisiin ja kehityt osaavassa yhteisössä. Ja hei, sä saat vielä tästä palkkaa. Haku on käynnistynyt.